Tervetuloa hyvät Inderesin kuulijat. Ollaan tänään istahduttu kollega Olli Vilpon kanssa tänne Inderesin podikoppiin. Mun nimi on Petri Kajaani ja mun kollega Olli Vilppo, me seurataan Inderesillä näitä terveydenhuoltoyhtiöitä. Ja tänään ajateltiin jutella Ollin kanssa, että mitä tää niinku terveysmarkkina yleisesti Suomessa, mitä se käsittää ja toisena pointtina sitten ajateltiin käydä vähän läpi tätä soten taustoja, nykytilaa ja tulevaisuutta. Ja sitten vielä ihan lopuksi nämä keissit, mitä täältä Suomenkin pörssistä löytyy, Pihlajalinna, Terveystalo ja sitten vähän tätä niin kuin kilpailutilannetta yleisestikin. Ja ihan ensimmäiseksi, niin me voitaisiin Ollinkaan ottaa tämä kiinni tästä terveysmarkkinat yleisesti kohdasta, niin käydään Olli läpi ihan, että mitä Suomen terveysmarkkinat on ja minkä kokoiset ne on ja kasvuennusteita ja muuta, ja lähdetään käymään läpi. Joo, terveydenhuollon markkinathan on kasvumarkkinat, ja jos keskitytään nyt tähän terveydenhuoltoon ja jätetään tämä sosiaalihuolto vähän sivummalle, niin THL:n arvion mukaan terveydenhuoltomarkkinat on noin 20 miljardia vuodessa. Ja vuonna 2000 tämä sama luku oli 10 miljardia. Ja nyt karkeana hihalukuna sanotaan, että 2030 niin se ennustettu, että se kasvaa 30 miljardiin, nämä terveydenhuollon kustannukset. Ja jos halutaan vähän konkretiaa tähän, niin 10 miljardia lisää tarkoittaa jokaista suomalaista kohden niin 2000 euroa. Eli jos te mietitte, että jokaisen pitää maksaa 2000 euroa enemmän, että pystytään säilyttämään hyvät terveydenhuollot julkisesti, niin tämä on se realiteetti. Joo, eli siis tämä oikeastaan niin kuin, tämä markkina tässä on tosi iso niin kuin tällä hetkellä se osuus, mitä, että jos mietitään, että no joo, toi THL käyttää sitä 20 miljardin markkinakokoa niin kuin terveydenhuoltopalveluista, mutta siihen kuuluu aika paljon muutakin, että siellä on mukana just siihen lasketaan vähän mukaan myös näitä niin kuin ikääntyneiden vammaisten palveluita, kaikki niin kuin lääkkeitä ja muuta niin kuin lääkinnällisiä kulutustavaroita. Että tästä on pari eri niin kuin datapistettä, mitä markkinoilla on. Ja esimerkiksi niin kuin tämä NHG, Nordic Healthcare Group, joka tekee myös tutkimusta niin kuin Suomen terveydenhuoltomarkkinoista, niin niiden tämä niin kuin Suomen terveydenhuollon kokonaiskustannukset luku, mitä ne itse käyttää, on 14,2 miljardia. Ja Suomessahan on niin kuin aika isosti tämä julkisen sektorin rahoittama ja tuotettu niin kuin terveydenhuolto. Jos miettii tätä kokonaismarkkinaa, niin 77% tästä markkinasta on julkisesti rahoitettua ja julkisesti tuotettua. Ja sitten 19% on yksityisesti rahoitettua ja yksityisesti tuotettua. Ja sitten tämmöinen ihan pieni osa, mitä 4% tästä markkinasta on julkisesti rahoitettua ja yksityisesti tuotettua. Eli oikeastaan kun tässä on niin kuin puhuttu viime vuosina tästä, että terveysmarkkinoilla häärii nämä pahat yksityiset, jotka koko ajan niin kuin keskittyy ja ostelee ja ottaa markkinaa niin kuin enemmän haltuun, niin tässä pitää niin kuin terveydenhuollon kokonaismarkkinoista kuitenkin muistaa se, että vaan niin kuin reilu 20% Suomen terveydenhuoltomarkkinoista on näiden yksityisten tuottamia tällä hetkellä. Ja kun miettii tätä markkinaa yleensäkin, niin tähän, kun säkin mainitsit äsken, että tämä on kasvumarkkina, niin tässä NHG-raportissa, mitä oli viitattu niin kuin Terveystalon listalle ottoesitteessä, niin näiden ennusteiden mukaan niin kuin Suomen terveydenhuollon kokonaiskustannukset kasvaisi semmoista vähän alle 4% vuodessa, mutta se on aika itse asiassa niin kuin korkea luku nyt, varsinkin itse kun on katsonut tässä viime aikoina,
on katsonut niin kuin Pihlajalinnan lukuja ja sitten tietysti myös niin kuin Terveystalon lukuja ja myöskin näitä niin kuin Kelan tilastoja, mistä saa aika hyvää dataa siitä, että kuinka paljon nämä niin kuin korvaukset on kasvanut, niin tämä vaikuttaa kyllä aika itse asiassa korkealta tämä luku, että ei välttämättä niin kuin ihan näin kovaa ainakaan omasta mielestäni ole kasvanut, että Pihlajalinnan Terveystalon molempien niin kuin orgaaniset kasvut viime vuodelta oli kyllä niin kuin selvästi pienempää, ainakin omasta mielestäni. Että tällä markkinalla aina välillä jopa saattaa olla vähän liian tämmöinen niin kuin kuva, että tämä megatrendien mukana kasvaisi niin kuin hirveän kovaa. Että aina sanotaan, että väestö ikääntyy ja ikääntyvä väestö tarvitsee enemmän palveluita ja näin, mutta noissa saattaa olla myöskin vähän ehkä semmoista, että tätä kuvataan niin kuin pikkasen enemmän houkuttelevana markkinana kuin mitä tämä oikeasti voisi olla, ainakin viime pari vuoden toteutuneiden lukujen mukaan. Mutta on se aika kova realiteetti, että se väestö ikääntyy. Että tietysti jos sitä hoitoa tehostetaan, että samoilla kustannuksilla saadaan enemmän aikaan, niin sitten se markkina ei rahallisesti kasva niin nopeasti. Mutta sitten tässä sote-uudistuksessahan on just kyse siitä, että miten sitä julkista rahaa tulevaisuudessa käytetään tähän terveydenhuoltoon ja että otetaanko näitä yksityisiä enemmän mukaan tai julkisen rahan markkinaan ja mitäs tämä nykyinen sote-uudistus sun mielestä? Joo, siis tämähän on siinä mielessä aika hauska juttu, että musta tuntuu, että olet itse seurannut tätä toimintaa nyt aika monta vuotta ja jos miettii, että tämä sote-uudistus, tätähän on väännetty jo 2000-luvun alusta lähtien. Taisi olla Matti Vanhasen ensimmäinen hallitus, kun alkoi silloin tehdä jotain tällaiseen sote-uudistukseen niin kuin tähtääviä jotain ensimmäisiä niin kuin ajatuksia ja tällainen niin kuin sote 1.0 oikeastaan. Ja sitä tehtiin. Vanhainen taisi olla parin hallituksen kanssa vetämässä sitä ja sen jälkeen Jyrki Kataisen hallitus yritti käydä taas tätä sote-uudistusta läpi silloin 2010-luvun alussa ja Stubbin hallituksen aikana se niin kuin oli pitänyt mennä maaliin jo monta kertaa ja nyt viimeisimpinä sitten tämä Juha Sipilän hallitus, mikä yritti tätä sotea ajaa maaliin vielä tässä ihan niin kuin viime metreillä, mihin se sitten kaatui, Tämä on siis yksi tämmöisistä isoimmista uudistuksista, mitä tässä niin kuin nykymallisessa Suomessa on yritetty viedä läpi. Se on niin kuin sanomattakin selvää, että taustat tälle, mitä tässäkin ollaan vähän nyt käyty läpi, on se, että väestö ikääntyy, täällä loppuu niin kuin kohta rahat kesken täällä ja tässä olisi niin kuin pakko jotenkin saada tämä homma tehty niin kuin järkevämmin. Se niin kuin tarve syntyy just siitä, että ihmiset niin kuin ei tällä hetkellä saa yhdenvertaisia palveluita. Se on tosi eri asia, että ootko sä jossain kasvukeskuksessa vai ootko sä jossain ihan tosi syrjäisessä paikassa. Ja kun kaikki kunnat niin kuin järjestää näitä tai on vastuussa näistä niin kuin järjestämisistä, niin siellä on syntynyt ehkä vähän jotain tämmöisiä tehottomia toimintatapoja ja se tavoite olisi niin kuin tehdä tämmöinen iso kokonaisvaltainen uudistus, missä otettaisiin kaikki nämä tehokkaat keinot käyttöön, kavennettaisiin näitä hyvinvoinnin eroja ja yhdenvertaisuuden eroja ja sitten saataisiin vielä niin kuin säästöjä aikaiseksi. Et just toi, niin kuin, että jos miettii tässä seuraavan 10 vuoden aikana, jos noin 10 miljardia about kasvaa noi terveydenhuollon kustannukset ja jokainen meistä täällä niin kuin veronmaksajina on sitä rahoittamassa, niin kyllä se on aika pelottavan näköinen niin kuin käyrä, että millä niin kuin kulmakertoimella noi Suomen niin kuin sote-kustannukset alkaa nousta, ellei tässä nyt niin kuin tee jotain tähän tilanteeseen, niin siellä on niin sitten kuitenkin erilaisilla puolueilla, erilaisilla niin kuin ideologisilla ajatuksilla on erilaisia ajatuksia, mihin tämä on sitten aina kaatunut, ja loppujen lopuksi nämä on usein kaatunut näihin niin kuin perustuslaillisiin ongelmiin. Että siellä on aina sote-valiokunnat on tehnyt jotain esityksiä, ja sitten näitä on viety perustuslaki
valiokunnille, ja sitten siellä on aina tullut jotain, että tätä ei voi tehdä näin, ja tätä ei voi tehdä näin, ja sitten sitä taas pusketaan eteenpäin, ja tässä on ollut erikoisia kyllä käänteitä, ja tämähän on vaikeuttanut tosi paljon niiden niin kuin sote-yhtiöiden toimintaa, koska tässä on jouduttu koko ajan pelaamaan vähän semmoista kahta peliä, että tuleeko se sote ja eikö se tule, ja miten tässä niin kuin avautuisi kenellekin mitkään markkinat, ja tämä on ollut todella niin kuin hämmentävää. Että musta tuntuu, että tästä on tullut tämmöinen pieni sote-ähky, että ei jaksa enää lukea niitä uutisia, koska aina on niin kuin just tulemassa jotain ja sitten ei tulekaan mitään. Ja sitten yhtiöt aina luulee, että ne tietää, mitä tapahtuu, ja sitten yhtäkkiä tuleekin niin kuin märkä rätti naamaa ja sitten mitä ei niin kuin tapahdukaan loppujen lopuksi. Että kyllä tämä tämmöinen niin kuin poliittisen päätöksenteon saamattomuus on alkanut turhauttaa tässä, kun tiedetään, että koko ajan tämä on menossa niin kuin huonompaa suuntaan vielä, että kustannukset paukkuu ja ei näytä niin kuin hyvältä. Turhautumista ainakin just täällä kuntapuolella varmasti, että 2/3 kunnista teki viime vuonna negatiivisen tuloksen, ja siellä on aika isot kustannuspaineet, ja tästä sotesta on odotettu, että tämä helpottaisi sitä kuntien taakkaa. Mutta ehkä tässä on yritetty tehdä vähän liian iso kokonaisuus kerrallaan, että sellaista lean startup filosofiaa kaipaisi myös tähänkin, että tehtäisiin pala palalta. Mitäs tämä, kun puhuit noista, että kustannusten kasvu hillitseminen, niin mitäs tämä niin kuin ennaltaehkäisy ja digitalisaation rooli? Joo, siis se mitä niin kuin just on miettinyt, mitä nämä isot terveyspalveluyhtiöt on niin kuin puhunut tässä viime aikoina, niin on just se, että kun aikaisemmin on oikeastaan nämä yhtiöt on saanut tulonsa siitä, että ne on hoitanut jotain sairauksia. Sulla tapahtuu jotain, sä menet terveyspalveluasemalle ja sun sairaus hoidetaan tai leikataan joku polvi tai muuta. Ja sitten nykyään se niin kun on mennyt vähän enemmän siihen suuntaan, että puhutaan niin kun ennaltaehkäisystä, puhutaan niin kun digitaalisista palveluista, etälääkäreistä ja niin kun semmoisesta, että sulla on kiinteä hinta. Ja esimerkiksi nämä niin kuin ulkoistukset, mitä Pihlajalinnakin on tehnyt, niin näissä on aina lähdetty liikenteeseen siitä, että se kunta, joka tilaa, on se nyt vaikka sitten Mänttä-Vilppula tai Jämsä tai Parkano tai Kihniö tai Juupajoki, kenelle Pihlajalinna näitä tekee, niin ne määrittelee sen tietyn hintatason ja sanoo, että tässä on X miljoonaa euroa, ja tällä teidän pitää hoitaa nämä kaikki meidän niin kuin kuntalaisten palvelut. Ja siinä vaiheessa, kun se alkaa olla kiinteähintainen se sopimus, niin se sun tärkein juttu, millä sä pystyt niin kuin tehostamaan sitä sun omaa toimintaa, pitää huolen siitä, että tämmöisiä niin kuin isoja operaatioita ei tarvitse alkaa tehdä, ettei se niin kuin korjausvelka niin kuin kasva liian suureksi, on se, että sä alat niin kuin ennaltaehkäisemään niiden ihmisten hoitoa, otat mahdollisimman niin kuin nopeasti kiinni jo siellä niin kuin ihan ensimmäisessä niin kuin tapaamisessa ja siellä perus niin kuin terveyshuollon puolella ne kaikki niin kuin riittävän vakavasti, ettei nämä ongelmat pääse niin kuin kasaantumaan. Ja hoidat niin kuin ihmisten terveyttä, pidät ne kunnossa erilaisilla, niin kuin Pihlajalinnakin on lähtenyt näihin liikuntakeskuspalveluihin ja työterveyshuollossa paljon tämmöisiä uudenlaisia erilaisia niin kuin palveluita ottanut käyttöön, että se ei mene enää siihen, että korjataan niin kuin jälkikäteen sattuneita ongelmia. Ja näissä varsinkin niin kuin näissä digitaalisissa palveluissa, etälääkäreissä ja muissa, niin nämä yhtiöt on niin kuin paljon edellä nytten niin kuin julkista sektoria. Et käytännössä pystyt niin kuin yhdellä lääkärillä, joka istuu vaikka jossain kopissa, niin hoitamaan niin kuin digitaalisten kanavien kautta monta eri potilasta, että sun ei tarvitse aina jokaisessa niin kuin eri paikkakunnassa pitää lääkäri istumassa ja sillä ei välttämättä ole niin kuin riittävästi potilaita, vaan tämä tehostaa tosi paljon sitä toimintaa. Jos yksi lääkäri pystyy vaikka päivän aikana hoitamaan 40 potilasta sillä, että se istuu jonkun videopäätteen ääressä ja sitten konsultoi niin kuin siitä suoraan, kuin se, että sä menet yhteen terveyskeskukseen ja sulla käy siellä ehkä joku 8 ihmistä päivässä ja sitten sä lähet kotiin. Että tämä kiinteä hintaisuus on yksi juttu, mitä nyt on niin kuin viime aikoina paljon alettu käyttää. Ja mun mielestä se niin kuin kertoo hyvin, että kun
puhuttiin just näistä ulkoistuksista, niin, niin esimerkiksi Pihlajalinna on nyt vuodesta, onko se 2010 niin kuin luvun alusta alkanut tehdä aika paljon näitä tämmöisiä ulkoistuksia, että kunnat on ilmoittanut, että hei, me ei enää itse pystytä tekemään tätä riittävän tehokkaasti, ne on halunnut apuja sitten sieltä yksityiseltä sektorilta, ja ne on ollut aika niin kuin vakuuttavia nämä tulokset, mitä kun Pihlajalinna on perustanut sitten niin kuin yhteisyrityksiä näiden kuntien kanssa ja alkanut siitä ottaa näitä palveluita hoidettavakseen, nämä niin kuin kolmansienkin osapuolien THL ja muiden tekemät tutkimukset niin kuin tästä, että miten se palveluiden niin kuin laatu on parantunut, miten niiden kuntien talous on lähtenyt aivan niin kuin paljon parempaa suuntaa näihin verrokkikuntiin nähden, niin näissähän on ihan mielettömän niin kuin hyviä tuloksia tullut. Että muistaakseni niin kuin Mänttä-Vilppulassa kävi sillä tavalla, että kunnan niin kuin talous oli aivan kuralla, ne ulkoisti niiden palvelut Pihlajalinnalle, niin ei mennyt kuin vuosi tai kaksi, niin tämä talous oli niin kuin käännetty ihan uudelle uralle. Mänttä-Vilppula tuli muistaakseni niin kuin niin kova ylijäämä, että ne alkoi rakentaa siellä jotain lätkähallia, mistä tuli Pihlajalinna areena ja sillä tavalla, että jos se ei ole sun core-osaamista välttämättä se niin kuin sosiaali- ja terveyspalvelujen tuottaminen, sä et osaa välttämättä järjestää sitä yhtä tehokkaasti kuin mitä niin kuin yksityiset osaa, niin tässä niin kuin voisi olla ideaa, että näitä yksityisiä otettaisiin tähän niin kuin mukaan hoitamaan näitä sote-palveluita, mutta tämä vaikuttaa olevan aika monissa paikoissa niin kuin sillä tavalla, että nämä kuntien tai julkisen sektorin, niin kuin, siellä on saavutettu joskus se tietty status, ne on niin kuin johtavia toimijoita tällä markkinoilla, siellä iso markkinaosuus, ne ei välttämättä halua päästä irti siitä niin kuin omasta vallastaan, mitä siellä on saavutettu, ja päästää näitä yksityisiä temmeltään. Ja tietysti on tosi monella on tässä sote-uudistuksessakin ollut semmoinen niin kuin värittynyt se keskustelu sillä tavalla, että yksityiset ei saa niin kuin hoitaa tätä sote-palveluita, että ne ei saisi tehdä niin kuin rahaa tällä. Ja sen takia musta niin kuin aika monetkin päätökset, mitä täällä on tehty nyt, kun on tullut näitä niin kuin rajoituslakeja ja muita, niin tässä on vähän ehkä heitetty jopa liikaa niin kuin kapuloita rattaisiin myös näille yksityisille, että ne ei ole ihan päässyt niin kuin toteuttaa tätä hommaa sillä tavalla, miten ne niin kuin ehkä itse haluaisi. Ja se voisi olla jopa niin kuin tehostavaa, ja että meidän ei kaikkien kohta pitäisi maksaa enempää veroja, kun näitä hoidetaan sit muualla niin tehottomasti. Joo, ihan samaa mieltä. Ja kyllähän se asiakasarvokin siinä kohenee, jos sä pystyt niin kuin ennaltaehkäiseen niitä sairauksia. Että se ei ole pelkästään ne kustannukset, minkä nousu rajoittuu. Ja just terveystalollakin on tosi paljon näitä ennaltaehkäisiä palveluita, mihin ne on nyt panostanut. Mutta niissä ei ole silti se kiinteä hinta. Mutta se asiakasarvo on niin korkea, niin nämä esimerkiksi yritykset on valmiit maksaa just tällaista lisäpalveluista. Esimerkiksi joku hieronta tai fysioterapia, mikä ennaltaehkäisee enemmänkin kuin sitten kun tuut sairaaksi, niin sitten tulee kauheat laskut siitä, että sulla menee, niin kuin, tulee työkyvyttömyyttä ja sun työntekijä ei pysty olemaan töissä. Joo. Sitten tässä on ollut tietysti just se, että varsinkin mitä jos katsoo niin kuin tätä tulevaisuutta, niin nythän tässä on taas peli aivan täysin auki, että mitä sen soten kanssa tapahtuu. Sipilän hallitus yritti saada sen maaliin, se ei onnistunut. Nyt on taas niin kuin lähtenyt nämä uudet hallitusneuvottelut käyntiin. Siellä puhutaan taas tästä niin kuin 18 maakunnasta ja että se vahvasti niin kuin jaettaisiin tällaisiin aika moneen niin kuin itse asiassa alueelliseen asemaan taas. Ja tuossa mä äsken kävin läpi, niin kuin, että miten kauan tätä on nyt vatvottu, niin tällä hetkellä voi ihan hyvin käydä sillä tavalla, että tätä vatvotaan toiset 10 vuotta uudelleen. Että mä en tiedä, tuleeko tässä niin kuin ikinä maalia, mutta ainakaan se viime kertainen, miksi tämä itse asiassa varmaan niin kuin kaatui, mitä säkin sanoit tuossa aikaisemmin, oli just se, että se lähdettiin niin kuin rakentamaan liian isoa kokonaisuutta kerralla. Että se oli vähän semmoinen, että tarvittaisiin niin kuin joku sote-uudistus,
Ja sitten siihen lyötiin niin kuin kylkeen se maakuntauudistus. Sitten siellä tajuttiin, että okei, no tässä pitää ottaa samalla sitten nämä kaikki valinnanvapaushommat huomioon. Ja sitten tästä niin kuin paisui niin iso pannukakku, että loppujen lopuksi tästä tuli niin kuin liian iso kokonaisuus viedä maaliin. Ja nyt niin kuin, se oli vähän silleen, että sä ajattelit jossain kotona, että sä remontoisit niin kuin pelkän kylpyhuoneen. Ja sitten yhtäkkiä se paisukin siihen, että sä aloit remontoimaan niin kuin keittiötä ja olkkaria ja eteistä ja rakentaa sinne uuden sauna ja kaikki niin kuin samaan aikaan. Ja sitten siinä vaiheessa tajuttiin, että huppista, että ehkä me ei pidetäkään tätä tai pystytä pitämään tätä kokonaisuutta enää hallussa ja meidän pitää muuttaa täältä pois ja nyt pistetään niin kuin stoppivalo tälle kaikille. Remontti on vähän kesken siellä. Remontti on nyt kesken ja siellä se uusi hallitus miettii tällä hetkellä, että miten tämä tilanne nyt pystytään laittamaan taas niin kuin jäihin ja väistötilat hankittu ja muuta. Mutta toivotaan, että tämä remontti jotenkin niin kuin nopeasti menisi. Ja tämähän on niin kuin monta kertaa se, mitä just näiden niin kuin, sote-yhtiöiden johtajat on just sanonut, että et Suomi tarvitsee soten. Ja nämä kyllä nämä pelaajat osaa tämä pelaa ihan, siis jos miettii näitä yksityisiä, niin kyllähän nyttekin huomaa sen, että just tässä viime viikolla niin on alettu, kunnat on alkanut myymään omia työterveyshuollon niin kuin palveluita tuottavia yhtiöitä näille yksityisille. Ja taas on esimerkiksi, no viime vuonna nähtiin tämä iso tämä Länsi-Pohja-uudistus, mikä Mehiläinen otti kiinni. Ja kyllähän tässä koko ajan niin kuin sitä siirtymää tapahtuu sillä tavalla, että niin kuin julkisen sektorin palveluntuotantoa siirtyy enemmän yksityiselle. Et jos tässä niin kuin yhtään tämä markkinatalous toimii, ja on nähty, minkälaisia niin kuin hyviä elementtejä nämä yksityiset on voinut tuoda tähän, niin voi kuvitella, että se niin kuin hiipuu jatkuvasti vähän enemmän tuonne yksityiselle puolelle. Tässä ehkä soten niin kuin kautta se olisi tullut sillä tavalla hallitusti ja niin kuin vahvemmin, mutta nyt on vähän vaikea sanoa, että oliko esimerkiksi tämä soten kaatuminen niin kuin huono asia vai hyvä asia yksityisten puolesta, koska jos nyt yhtään niin kuin tulkitsee sitä, mitä nämä niin kuin yksityiset yritykset on sanonut esimerkiksi tuossa niin kuin Q1-raporttien tai Q4-raporttien tai niin kuin julkaisujen yhteydessä tästä tämän vuoden alussa, niin ne sanoi, että aika monet kunnat on niin kuin nyt turhautunut siihen, että miten kauan tässä niin kuin uudistuksessa on kestänyt, ja ne odotti niin kuin pitkään sitä, että tästä saataisiin jotain niin kuin järkeä, tämä menisi maaliin, mutta nyt kun sitä ei ole tapahtunut, ne kuitenkin haluaa turvata niiden kuntalaisille niin kuin palvelut siihen lähelle ja tehdä sen sillä tavalla, että niillä niin kuin kassa kestää, koska nythän niin kuin todella, todella monella kunnalla on isoja talousvaikeuksia. Ja ne molemmat niin kuin terveystalo ja Pihlajalinnan niin kuin toimitusjohtajat kommentoi sillä tavalla, että nämä on niin kuin kiihtynyt aika paljon nämä keskustelut nyt kuntien kanssa. Että siellä käydään koko ajan neuvotteluja, että mitä voitaisiin ulkostaa ja niin kuin millä tavalla. Että semmoista sote-turhautumista on näkynyt tässä kyllä. Joo, ja just se kustannuspaineet näkyy siinä, että siellä kuntapuolella ne jonot kasvaa. Ja tämä tukee sitä yksityistä kysyntää. Että jollain tavalla se niin kuin näyttäisi siltä, että se siirtyy kuitenkin sinne yksityiselle se markkinoon. Mm. Ja just tämän sote-uudistuksen yksi tavoite oli se yhdenvertaisuus, että ei vaan ne rikkaat pääse näihin yksityisille. Että sitä julkista rahaakin käytettäisiin fiksummin, eikä olisi vähän niin kuin rinnakkaismarkkinat siinä, että se kokonaispotti käytettäisiin fiksusti. Joo, ja tätähän voisi just tehdä niin kuin niiden palvelusetelien ja näiden valinnanvapauksien kautta, että se niin kuin asiakas saisi, tai potilas saisi niin kuin itse päättää, että mihin se kävelee. Että käytännössä että tässähän on aika paljon semmoisia tilanteita nykyään, niin kuin, että jos sä mietit, että sä oot itse niin kuin asut vaikka tässä jossain Helsingissä ja sä miettisit, että meillä olisi vain yksi niin kuin julkinen paikka ja se olisi kaupungin ainoa kauppa ja sun pitäisi mennä sinne kauppaan pelkästään. Ja se yksi kauppa aina saisi sanoa, että tänne ei tyyliin niin kuin saa tulla ketään muuta. Että me ollaan julkinen kauppa ja me hoidetaan vaan tämä. Niin kyllähän se on kummallista, että sit, niin kuin sinne ei saa tulla sitä yksityistä, joka niin kuin aiheuttaa sitä kilpailua. Ja että
asiakas saisi niin itse päättää, että mihin se menee. Ja jos se toinen kauppa voisi tulla viereen ja siinä olisi ehkä halvemmat hinnat ja paremmat niin kuin, niin kuin tarjoamat ja muut, niin kyllä se on kummallista, että näitä jotenkin tuntuu, että vähän torpataan aina pois siitä kilpailusta näitä yksityisiä. Joo, ja tämä sote-uudistuksen viivästyminen, niin tämä luo kuitenkin sellaista epävarmuutta noille toimijoille. Ja nythän viime vuonna tänne markkinoille tuli sitä ylikapasiteettia. Ja se todennäköisesti johtui just siitä, että just nämä Mehiläinen ja Pihlajalinna investoi vähän etupainotteisesti, kun ajateltiin, että se tulee se sote-uudistus. Terveystalolla taas oli se verkosto valmiina, että he ei niin kuin lähtenyt laajentamaan sitä ennen tätä mahdollista sote-uudistusta, mutta se näkyy myös Terveystalolla sitten siinä, että kilpailijoilla oli ylikapasiteettia ja tuli kilpailua paljon enemmän niistä asiakkaista ja lääkäreistä. Et poliittinen riski tässä terveysmarkkinalla kyllä on silti, että miten se viivästyy, vaikka nämä driverit on tosi vahvat. Joo, kyllä. Miten jos nyt käytäisiin läpi ihan niin kuin näitä toimijoita, ketä tällä markkinalla on, että jos miettii näitä niin kuin yksityisiä toimijoita, niin täällähän usein just kun puhutaan näistä, että ketkä on saanut ulkoistussopimuksia tai ketkä on tehnyt yrityskauppoja tai vahvat niin kuin kasvunäkymät on näillä tietyillä yhtiöillä ollut, niin jos katsoo noita viime vuoden 2018 liikevaihtolukuja, niin täällähän alkaa olla niin kuin Mehiläinen ja Terveystalo hätyttelee jo varmasti niin kuin tämän vuoden aikana niitä miljardin euron liikevaihtorajoja. Ne on ne kaksi niin kuin selkeästi suurinta toimijaa täällä. Ja sitten tulee hyvinä kolmosina ja nelosina perässä Pihlajalinna, joka pyörii siinä reilu 500 miljoonaa euron liikevaihtoluokassa tänä vuonna. Ja sitten kun Terveystalohan osti tästä viime vuonna nämä Attendo Suomen terveyspalvelut, niin Attendo on siinä niin kuin pikkasen Pihlajalinnan takamatkalla siinä vähän alle 500 miljoonaa euron liikevaihdon luokassa. Eli nämä niin kuin usein puhutaan just näistä neljästä isosta pelaajasta, Mehiläinen, Terveystalo, Pihlajalinna, Attendo. Nyt nämä niin kuin kaksi, Mehiläinen ja Terveystalo, on lähtenyt aika niin kuin vahvalle etumatkalle ja Pihlajalinna on sellaisena kolmannen pelaajan niin kuin haastajan asemassa tässä näin. Sen jälkeen nämä, niin kuin, jotka tulee perästä, nämä Esperikeerit ja Koronaariat ja muut, niin ne alkaa sitten olla niin kuin tosi paljon pienempiä. Ja yksi tämmöinen niin kuin haastaja, joka tässä viime aikoina näytti lähtevän kovaa vauhtia liikenteeseen, oli just tämä Pohjola-sairaala. Mutta ilmeisesti niin kuin Pohjola-sairaalakin on jäänyt sinne alle 100 miljoonan niin kuin liikevaihtoluokkaa, ja nehän myi tässä nyt niiden oman työterveyshuollon Mehiläiselle just keväällä. Et vaikuttaa sitten kuitenkin siltä, että se ei ole ihan helppoa niin kuin lähteä sillä tavalla haastajaksi tähän markkinaan, että yhtäkkiä pystytät sairaaloita ja alat niin kuin hankkimaan asiakkaita ja niin kuin ihan greenfieldistä lähtien, koska ne investoinnit on niin kuin hiton isoja, sä tarvitset sen tietyn niin kuin asiakasmäärän sinne, ja OP:lla ei nyt ihan mitkään niin kuin pienet niin kuin resurssit tähän ole, että jos nekään ei saanut tätä enää toimimaan, niin voisi kuvitella, että jos me mennään tästä 5 tai 10 vuotta eteenpäin, niin nämä neljä, jotka me nyt mainittiin tässä alkuun, Mehiläinen, Terveystalo, Pihlajalinna ja Attendo, niin on näitä, jotka tulee syömään näitä pienempiä pois, kasvaa isommaksi ja saa sitä kautta niin kuin niitä skaalaetuja ja pystyy tarjoamaan isoja ulkoistussopimuksia, pystyy tarjoamaan isoja työterveyshuollon sopimuksia, pystyy tarjoamaan isoja vakuutusyhtiösopimuksia, ja tätä kautta niin kuin näistä tulee niin isoja, että niitä on aika vaikea sitten enää lähteä tälleen takamatkasta hakemaan kiinni. Mutta jos sä Olli, sä oot meillä Terveystalon seuraava analyytikko, ja me ollaan yhdessä tehty sunkaan tässä keväällä niistä iso, laaja seurannanaloitusraportti, ja jos sä käyt vähän läpi niin kuin omin sanoin, että minkälainen yhtiö tämä Terveystalo on, että mitä ne tekee ja missä ne on hyviä, ja tällainen oma niin kuin
ns. Pitchaus, että mikä terveystalo on ja minkälainen se olisi sijoituskohteena? Joo, terveystalohan erottuu näistä pääkilpailijoista just siinä, että se keskittyy tähän terveydenhuoltoon. Eli voimakas fokus siihen. Nythän ne osti nämä Attendon terveyspalvelut, jolloin ne laajeni myös tänne niin kuin julkiselle puolelle vahvemmaksi toimijaksi. Mutta perinteisesti ne on ollut tosi vahvoja just erikoissairaanhoidossa ja työterveydessä ja niin kuin yksityisasiakkaissa. Ja oikeastaan Suomen terveydenhuoltomarkkinalla niin on kaksi tosi kannattavaa peluria. Ne on Terveystalo ja Mehiläinen. Että Pihlainlinna tulee aika paljon perässä just tässä terveydenhuollossa. Ja tämä Terveystalo, niin sillä on näitä skaalaetuja. Sillä on tosi vahva brändi. Ne teki sen listautumisharjoituksen silloin jo 2009, kun ne ostettiin viimeksi pois pörssistä. Eli ne on tosi pitkällä siinä, kuinka ne on optimoinut tätä kannattavuutta. Ja niiden liikevoittomarginaali on siinä 10% tietämillä. Niin se tuo tälle tosi vahvaa kilpailuetua, että sä oot niinku saanut ilmeisesti Terveystalon kaikki yksiköt on kannattavia. Eli ne on optimoinut sen tosi hyvin. Ja silloin se on tosi vaikea haastaa tätä isointa peluria, kun se on näin kannattava. Ja arvostuksesta, niin tämä Terveystalo, tähän on aika paljon hinnoiteltukin sitä hyvää, että se on toimialan johtavin palveluntuottaja. Ja se pystyy tekemään vielä niitä vahvan kassavirtansa ansiosta niin yritysostoja, että se pystyy jatkaan sitä yritysostovetosta kasvuaan. Ja kun se on tehnyt tosi paljon näitä yritysostoja, niin sillä on tällaisia PPA-poistoja, missä poistetaan näiden yritysostojen tavaramerkkejä ja asiakassuhteita, vaikka se ei vaikuta siihen kassavirtaan, mutta se laskee näitä osakekohtaisia tuloksia. Ja jos sä oikaset tästä Terveystalosta niin kuin näiden vaikutukset, mitkä loppuu sitten, kun ne on poistettu, niin sitten tämä on ihan ok hinnoiteltu. Ja itse esimerkiksi olen ostanut tätä nyt salkkuun että on sen verran hyvin asemoitunut tänne markkinaan. Ja just tänne markkinalle on tosi vaikea tulla uusien pelureiden, mitä sä Petri just puhuit tässä, että tulee vaan sellainen munakana-ongelma, että jos sulla on valmiiksi niin kuin paljon asiakkaita, lääkärit haluaa tulla sun luokse töihin. Ja sitten jos sä aloitatkin uuden yksikön ja sä hankit sinne lääkärit, mutta sulla ei ole asiakkaita, niin lääkärit lähtee aika nopeasti pois. Eli tässä on vähän sellaisia verkostomatematiikan ominaisuuksia. Ja just silloin, kun on tätä verkostomatematiikan ominaisuutta, niin se tukee yleensä sitä vahvinta pelaajaa. Ja Terveystalolla on hyvä träkki siinä, että mitä se johto on sanonut, että miten nämä synergiat tulee näistä yrityskaupoista läpi ja miten me saadaan niin kuin vielä parannettua tätä kannattavuutta, joka on näillä laadunjohtamisen työkalulla optimoitu tosi korkealle, niin nämä taloudelliset tavoitteet, mitä heillä nyt on, just tämä EBITDA-marginaali 12-13%, niin se vaikuttaa ihan uskottavalta, että sitä kohtaa on menty koko ajan. Niin se meidän näkemys, että tämä niin kuin on tällainen vakaa toimija, defensiivinen. Ei mitenkään erityisen halpa, mutta kohtuullisesti hinnoiteltu siihen nähden, että mitä saat rahalle vastinetta. Joo. Selkeä. Ja tämähän on Terveystalosta niin kuin se mielenkiintoinen juttu, että nämä on myös ollut niin kuin pörssissä jo kerran aikaisemmin ja taisi olla silloin joku 10 vuotta sitten, kun ne ostettiin pois ja ne oli niin kuin harjoitellut jo tätä pörssissä oloa vähän aikaa ja sitten on ollut koko ajan voimakas pääomasijoittaja taustalla, pystynyt ottaa sitä vipua ja ostaa yrityksiä ja niin kuin todella todella voimakas kasvufokus ollut koko ajan. Vähän sama story itse asiassa kuin Pihlainlinnalla ja Mehiläisellä ja Attendolla ja Esperillä, nämä kaikki on ollut niin kuin voimakkaasti pääomasijoittajien hallussa koko ajan, tai ei koko aikaa, mutta siis silleen niin kuin heti sen jälkeen, kun tämä kaasu on painettu pohjaan. Ja jos mä käyn nyt Pihlainlinnan keissin tässä niin kuin seuraavana läpi, niin Pihlainlinna, vaikka se on niin kuin vaan puolet pienempi oikeastaan niin kuin liikevaihdon mitattuna, niin ihan sen takia vaan, että se on todella niin kuin
paljon heikommin kannattavampi kuin terveystalo, niin Pihlajalinnan toi markkina-arvo on siellä 250 miljoonan kohdalla, että se on niin kuin aika paljon sitten niin kuin koko luokaltaan pienempi niin kuin tätä kautta. Ja Pihlajalinnahan on ollut todella mielenkiintoinen story silloin, kun se on perustettu, Mikko Viree perusti sen ja toimi lääkärinä siellä Parkanon kunnassa ja alkoi sitten niin kuin ensiksi pyörittää tämmöistä vuokralääkäribisnestä ja sitten sen jälkeen pistettiin vähän niin kuin ensimmäistä sairaalaa pystyyn ja sen jälkeen sieltä niin kuin isoja kuntaulkoistusdiilejä alkoi tulla ja laajennettiin niin kuin työterveyshuoltoon ja hoivapalveluihin ja menty niin kuin todella voimakkaasti oikeastaan kaikille sektoreille melkeinpä. Ja Pihlajalinnasta on tullut sitten tämmöinen niin kuin sote-markkinoiden moniala pelaaja oikeastaan. Että jos miettii, että terveystalo on ollut aikaisemmin vaan niin kuin tosi vahva fokus siihen terveyshuoltoon. Ja Pihlajalinna on sitten alkanut tehdä vähän kaikkea muutakin, että sen lisäksi, että näillä on ollut näitä niin kuin yksityisen sektorin niin kuin lääkärikeskuksia, niin sitten ne on laajentunut vahvasti näihin julkisten palveluiden, niin kuin julkiselle sektorille, näihin ulkoistuspalveluihin. Kaikki niin kuin, niillä on ollut suun terveydenhuoltoa, niillä on ollut vastaanottokeskuksia, niillä on työterveyshuoltoa, nyt viime aikoina on laajentunut niin kuin liikuntakeskuksiin ja tästä on tullut tämmöinen niin kuin tosi laaja palvelutarjonta näille ja nykyään niin kuin semmoisen 500 miljoonan euron liikevaihdosta niin semmoinen joku 60% on tätä niin kuin kiinteähintaista, että käytännössä se on niin kuin hyvä semmoinen jatkuva laskutteista toimintaa just näiden kuntaulkoistusten kautta. Ja se on yksi Pihlajalinnan niin kuin vahvuus mun mielestä, että ne on ollut todella hyviä saamaan näitä isoja kuntaulkoistusdiilejä. Ja ne on ollut yhtiöille niin kuin tosi kannattavia. Ne on hyvin pystynyt toimimaan tämmöisessä kiinteähintaisessa sopimusmaailmassa kuntien kanssa. Mutta sitten taas niin kuin se, mikä niillä on ollut niin kuin heikko on ollut just se, että nämä niin kuin NS yksityisen puolen bisnekset, niillä on mennyt huonosti. Että kun sä mainitsit äsken, että terveystalon kaikki nämä niin kuin toimipisteet on kannattavia, niin Pihlajalinnalta taas on ollut tosi paljon näiden kanssa ongelmia. Että kun yhtiö on aina tavoitellut niin kuin pitkän aikavälin tavoitteissa semmoista 7% liikevoittomarginaalia, niin siitä on jääty itse asiassa aika reippaastikin niin kuin viime vuosina alapuolelle. Että niin kuin se julkinen sektori puoli, tämä kuntaulkoistuspuoli on Pihlajalinna on mennyt niin kuin yllättävän hyvin, niin kuin todella hyvin jopa, ja se on yli sen 7% kannattavuuden, mutta sitten taas tämä vetää tämä yksityinen puoli sitä alas, ja ne on viime aikoina nyt sitten niin kuin alkanut keskittyä enemmän tähän niin kuin toimipaikkakohtaisen kannattavuuden parantamiseen. Ja nyt varsinkin viime vuosina, kun Pihlajalinna on investoinut tosi etupainotteisesti näihin ihan uusiin lääkärikeskuksiin, ja niissä aina kestää se vuosi pari, kun ne saa kunnon asiakas niin kuin virrat sinne. Ja niissä on ollut ehkä vähän heikko kapasiteetin käyttöaste. Nyt yhtiö on just julkistanut, no tänä vuonna niillä alkoi iso tämmöinen Stora Enson työterveyshuollon sopimus. Just nyt tuli uusi niin kuin, tällä viikolla tuli se uusi ilmoitus siitä niin kuin Pohjola-vakuutusyhteistyöstä. Ja nämä niin kuin liikuntakeskukset, mitä ne osti, nämä Foreverit tässä viime vuosina, niin siinä on niin kuin kans hyvää tämmöistä asiakassyöttöä. Et nyt yhtiö on niin kuin alkanut tehdä tosi paljon tämmöisiä uusia diilejä, että ne saisi sitä väkeä sinne, kun on asiakasvirtaa näihin toimipisteisiin ja sitä kautta sen kannattavuuden niin kuin ylös. Että nämä, kun Pihlajalinna on tehnyt tosi paljon investointeja viime vuosina, tehnyt yritysostoja ja sitten se kannattavuus on niin kuin vähän falskannut siinä samalla, niin tästähän on tullut viime aikoina aika semmoinen jopa niin kuin velkainen yhtiö, että niin kuin, se Pihlajalinnan niin kuin kasvu on aina nojannut aika paljon siihen, että yhtiö on saanut näitä hyviä kuntaulkoistusdiilejä. Se on tosi semmoinen pääoma kevyt tapa kasvaa ja se on ollut se Pihlajalinnan se, mikä nosti tämän yhtiön oikeastaan kokonaan uuteen kokoluokkaan silloin, kun niin kuin silloin 2010-luvun alussa yhtiö alkoi niin kuin keksiä näitä yhteisyrityksiä, sai niitä diilejä, sieltä alkoi tulla hyvää kassavirtaa, alkoi näitä isoja, muistaakseni niin kuin nämä Mänttä-Vilppula ja nämä Kuusiokuntien diilit, niin nämä oli
yhteensä jotain melkein 200 miljoonaa vuodessa. Että sä käytännössä orgaanisesti kasvat tolla tavalla noin nopeasti, niin se on ollut ihan mieletön boosti sille yhtiölle. Mutta nyt sitten kun on tehty näitä yritysostoja, investointeja, niin tämä pihlaillinen niin kun kasvutarina on tällä hetkellä niin kun vähän semmoisessa, että se ei ole enää niin älyttömän kovasti kasvamaan kuin mitä se alkuun oli. Että tässä on nyt pikkasen tämmöinen suvantovaihe siinä kasvustoorissa. Yhtiön tämän hetken niin kuin keskittyminen on siihen kannattavuuden parantamiseen, koska ainakin omasta mielestäni tässä pääsi vähän käymään semmoinen vauhtisokeus jossain vaiheessa, että ostettiin niin kuin ns. Kaikkea, mitä liikkuu, ja panostettiin todella paljon niin kuin laajentumiseen ja näihin digitaalisiin palveluihin ja greenfieldeihin, ja siinä on niin monta rautaa tulessa, että se niin kuin väkisinkin näkyi siinä kannattavuudessa. Ja sitten kun oikeastaan, kun Pihlajalinna listautui silloin pörssiin, se on 2015, ja tämä niin kuin markkina oli todella hotti, tämä oli ensimmäinen yhtiö, niin kuin, joka tuli meille pörssiin silloin, että jes, että kohta on tulossa sote, ja kohta niin kuin, tämä markkina kasvaa monta, niin kuin älyttömästi BKT:tä nopeammin, ja Pihlajalinnalla oli tosi hyvä träkki siinä, että ne oli saanut niin kuin kasvatettua liikevaihtoa ja kannattavuus, niin kuin tavoitteet oli korkeilla, ja tämähän tuli sitten aika niin kuin korkealla arvostuksella pörssiin. Ja se mikä on niin kuin hauska juttu nyt, että tämä yhtiö on niin kuin ollut pörssissä vuodesta 2015 asti, tämä liikevaihto on, olisiko tämä nyt jotain 2,5-kertaistunut tyyliin. Ja se on niin kuin hitosti isompi yhtiö kuin mitä se silloin oli, mutta kuitenkin tämä osakekurssi on edelleen siinä niin kuin listautumisen tasolla, mikä kertoo mun mielestä just siitä, että tämä yhtiö ei ole niin kuin kannattavuuden niin kuin falskaaminen on ollut yksi pahin ongelma ehkä, mikä tätä osakkeen niin kuin arvostusta on ajanut alaspäin. Sitten kun nämä kuntaulkoistussopimukset vähän niin kuin lyötiin kapulat rattaisiin, niitä ei ole enää tullut, niin aika paljon Pihlajalinnan niin kuin kasvuennusteita ja kannattavuusennusteita on niin kuin saatu vetää alas. Ja yhtiöltähän on tullut aika paljon tämmöisiä tulospettymyksiä pörssi taipaleella. Ja se aikaisemmin, kun Pihlajalinnaa hinnoiteltiin tämmöisenä niin kuin darling-yhtiönä, että todella kovat kasvunäkymät, kannattavuudessa hirveästi niin kuin parantamisen varaa siihen yhtiön niin kuin tavoite 7% tason nähden, todella houkuttelevat niin kuin markkinat, sote-uudistus oli tulossa, yksityisille oli avautumassa niin kuin isot uudet markkinat, niin tämä niin kuin, tämä on tässä välissä ehkä pikkasen vesittynyt tämä tarina, että joka on sitten heijastunut siihen Pihlajalinnan arvostukseen, joka on sitten viime aikoina niin kun tippunut vähän sinne oikeastaan verrokkiryhmän tasolle ja jopa alapuolellekin, että joka on mun mielestä ihan siinä mielessä niin kun hyväksyttävää, että jos katsoo esimerkiksi kun Mehiläinen vaihtoi viime vuonna omistajaa, niin nämä EV-EBITDA-kertoimet oli jotain yli 17x ja EV-liikevaihtokertoimet oli jotain 2x ja Terveystalokin on nyt niin kuin hinnoiteltu aika korkealle vielä, siis siinä mielessä niin kuin, ei Mehiläinen kertoimiin, mutta ne oli ihan niin kuin sairaan korkeat. Mutta sitten kun miettii, että Pihlajalinna on niin kuin, liikevaihtokertoimella niin kuin alle 1x ja niin kuin nämä EV-EBITDAt oli jossain siellä 10 tasolla, että tämähän on niin kuin ollut hitosti matalampi näillä kertoimilla. Mutta sitten Pihlajalinnassa yksi juttu, mitä sijoittajien kannattaa katsoa, on just se, että kun nämä hyvin menestyvät niin kun kuntayhteisyritykset, ne on se, mikä sille yhtiölle tuo tällä hetkellä sen rahan kassaan, niin niistä menee niin isot osat näille vähemmistöomistajille. Just niin kuin jossa kunnan kanssa on yhteisyritys ja muuta, niin jos se tekee hyvää tulosta ja puolet siitä tuloksesta kuuluu kunnalle, niin tällainen ei näy niin kuin EBITDA-kertoimessa, tällainen ei näy liikevaihtokertoimessa. Ja Pihlajalinnassa mun mielestä kannattaisi katsoa just PE-lukuja niin kuin tämän takia, että sä näet oikeasti sen, mitä se emoyhtiön osakkeenomistajille tulee sitä tulosta. Ja nämä kertoimet on niin kuin verrokkiryhmän tasolla tai pikkasen alapuolelle. 10% about alapuolella niin kuin näitä suurimpia verrokkeja. Ja näähän on just niin kuin sen takia, että Pihlajalinna on pienempi, Pihlajalinna on heikommin kannattavampi ja näin. Mutta niin kuin nyt näillä tämän vuoden niin kuin lukemilla, niin ei ole Pihlajalinna kyllä näyttänyt pörssitaipaleen aikana näin halvalta koskaan. Et sen takia mekin kun tehtiin toi viimeisin niin kuin laaja raportti, niin siinä käännyttiin taas vähän ajan jälkeen positiiviselle puolelle, koska musta tuntuu, että tällä yhtiöllä on nyt se niin kuin
kova kiito on nyt vähän niin kuin, siellä on tajuttu, että hei, että tämä ei voi jatkuu tällaisena, meidän pitää nyt laittaa oma pesä kuntoon, alkaa oikeasti parantaa tätä kannattavuutta ja benchmarkkaa itseämme noiden kilpailijoiden tasolle, koska niin kuin rakenteellisestihan tuossa ei oikeastaan ole mitään syytä, että miksi Pihlajalinnan pitäisi olla noin paljon heikommin kannattavampi kuin esimerkiksi Mehiläinen ja Terveystalo. Mutta se on vaan siitä, että Lyhtiöllä on ollut niin kuin vähemmän aikaa opetella oikeasti tehdä tätä, mitä Mehiläinen ja Terveystalo on niin kuin pitkään jo hoitanut erinomaisesti, eli sitä tehokasta niin kuin terveydenhuoltoa niissä yksiköissä. Ja Pihlajalinna ehkä vielä vähän etsii sitä omaa niin kuin tehokkuutta ja sitä, niin kuin luo sitä nahkaansa tällä puolella. Että niin kuin jos miettii parannuspotentiaalia, niin mä näen ainakin niin kuin suurimpana mahdollisena niin kuin ehdokkaana tähän kategoriaan Pihlajalinnan tällä hetkellä. Niinpä, ja nythän se tulos on jo vähän näyttänyt paremmalta tässä viimeiset pari kvartaalia. Joo, kyllä. Että tuossa oli todella vaikea jakso yhtiölle, oli tämä 2018 alku, kun siellä panostettiin brändiuudistukseen, pistettiin just näitä uusia niin kuin 3 uutta lääkärikeskusta samaan aikaan pystyyn, oli YT-neuvottelut, rakenneuudistus, vaihdettiin kokonaista organisaatioa, niin tällainen on niin kuin pakkokin näkyy tuloksessa. Mutta nyt just varsinkin niin kuin Pihlajalinnan pari viimeisintä raporttia on ollut sellaisia niin kuin hyviä luottamusta herättäviä, että siellä on nyt niin kuin tartuttu asioihin ja saatu sitä kulurakennetta pikkasen niin kuin alemmas. Ja yhtiö on vähän niin kuin ehkä lähtemässä sellaiselle uudelle, paremmalle ja järkevämmälle niin kuin, tielle tästä näin nyt näiden niin kuin todella vauhdikkaiden vuosien jälkeen. Joo. Mitä sä näet, voisiko Pihlajalinna olla jommalle kummalle suupala Terveystalolle tai Mehiläiselle? No se oli mielenkiintoista kyllä, että tuossa niin kuin vähän aikaa sitten, niin kun tuli tämä Attendo-kauppa, tai siis tämä Attendo Suomen terveyspalvelut, ja mä olin aina miettinyt, että niin kuin nämä 4 isoa pysyy jotenkin omilla tonteillaan ja ostelee niitä pienempiä pois, mutta nyt sitten kun Terveystalo osti tuon Attendo Suomen terveyspalvelut kaupan, niin mä kuvittelisin, että niin kuin Pihlajalinnasta ei nyt välttämättä niin kuin ihan hirveästi enempää tarvitsisi sillä tavalla maksaa. Että sehän oli kuitenkin, niin kuin, mitä se kauppa oli silloin, kun Terveystalo osti, paljon siinä oli velaton hinta. Se oli jossain siinä... Niin oliko se joku 230 miljoonaa? Niin, se oli jotain 230 miljoonaa. Okei, Pihlajalinnan markkina-arvo on tällä hetkellä about siinä, mutta kun sä heität siihen nettovelat päälle ja jonkun pienen preemion joutuisit siitä maksamaan, niin kyllä se varmaan sinne yli 300-400 miljoonaa hujakoille varmaan helposti menisi, mutta ei se kuitenkin niin kuin niin hirveästi isompi olisi enää, etteikö tällaista niin kuin pystyisi tekemään. Ja kuitenkin loppujen lopuksi vielä noilla niin kuin Terveystalolla, Mehiläisellä, niillä on niin hiton vahva kassavirta, että jos sä mietit, että joku Terveystalokin, Mehiläinen, molemmat teki viime vuodelta jotain yli 100 miljoonaa, jotain 120 miljoonaa varmaan käyttökatetta. Ja jos sä nyt vaikka Pihlajalinnasta joutuisit sen 400 miljoonaa tai no vaikka ehkä vähän enemmänkin, vaikka sanotaan, että heitetään työlukuna vaikka joku 500 miljoonaa niin kuin EV:tä maksamaan, niin ei siinä hirveän montaa vuotta menisi, että niin kuin Terveystalon tai Mehiläisen kassavirralla tollaisen voisi rahoittaa. Että ei se niin kuin mahdotonta ole, mutta tässä on taas sitten ne, että onko Kilpailuvirastolla jotain siihen sanottavaa, en tiedä. Onko niin kuin, ainakin, mitä mä oon huomannut, kun on näiden eri toimijoiden kanssa jutellut, niin varsinkin just tällä kolmikolla, niin kuin Mehiläinen, Pihlajalinna, Terveystalo, niin niillä on niin voimakas semmoinen jotenkin kilpailuhenkisyys ja vastakkainasettelu, ja ne aina niin kuin ilkkuu tuolla käytävillä toisiaan, ja se kilpailu on niin kuin niin kova, että mä en tiedä, että pystyisikö näiden kulttuureita sitten yhdistämään, koska se on vähän jopa semmoinen joukkueurheilujuttu, että me vihataan toista jengiä, ja että käydään niin kuin niin kovaa kilpailua näistä työterveyshuollon diileistä, joistain näistä niin kuin ulkoistusdiileistä, ja aina kun joku voittaa jotain, niin siitä sitten valitetaan markkinaoikeuteen, ja käydään läpi näitä hommia, ja torpataan niin kuin toista, niin se on todella niin kuin veristä se kilpailu siellä, että mä en tiedä sitten, että miten tämä niin kuin soveltuisi siihen kuvioon sitten. No joo, tuntuu, että välillä halutaan vähän näpäyttääkin kilpailijaa, ja jossain kilpailutuksessa, esimerkiksi Tampereella, kun oli ne terveysasemat, niin Mehiläinen tarjosi meidän käsityksen mukaan aika halvan hinnan sinne, että
he voitti tältä Pihlajalinnalta nämä keihään kärki terveysaseman ulkoistukset, joka oli hyvä mainosta Pihlajalinnalle. Niin joo, se, että jos siinä jäi vaikka Mehiläisen johdolla vähän jotain hampaankoloon, kun siitä Länsi-Pohja-uudistuksesta valitettiin, ja sitten vaan haluttiin niin kuin tehdä jotain ilkeitä toiselle ja ottaa tikkari siitä suusta, niin tämmöisiä. Joo, tämmöisiä on niin kuin hiljaisia signaaleita tuolta markkinoilta tulee, että siellä ei ehkä olla ihan toistensa faneja aina näissä jutuissa. Mutta joo, Mehiläinen on sitten jäänyt meillä, kun Mehiläinen ei ole pörssissä, Mehiläinen on vähän tämmöinen oma niin kuin pahojen pääomasijoittajien kourissa oleva yhtiö, siitä on aika vähän tietoa saatavilla, mutta siis niin kuin Pihlajalinnan tavoin Mehiläinen on kans tosi niin kuin laaja-alainen pelaaja. Et se on tosi monella eri niin kuin palvelualueella. Ne hoitaa kans laajasti terveyspalveluita, hoitaa laajasti hoivaa, on ulkoistuksia, on niin kuin oikeastaan kaikkea semmoista, mitä Pihlajalinnallakin on, mutta vaan vähän isommassa mittakaavassa. Ja varsinkin just se niin kuin liikevaihto, käyttökate, liikevoitto, kaikki nämä luvut, niin se terveystalohan on ihan melkein identtinen niin kuin Mehiläisen kanssa, jos miettii sitä koko luokkaa. Mm. Että se olisi hiton siistiä, kun saataisiin Mehiläinenkin vielä pörssiin, niin olisi niin kuin kaksi tämmöistä todella identtistä pelaajaa siellä ja sais lisää näitä niin kuin datapisteitä Mehiläisestä. Mutta et vahva pelaaja, vahva just näissä työterveyshuollon diileissä. Muistaakseni just niin kuin katsottiin läpi näitä, että terveystalo oli isoin Suomessa niin kuin työterveyshuollon asiakkaiden lukumäärällä mitattuna. Niillä oli joku 700 000 työntekijää ja Mehiläisellä oli joku 400 000 työntekijää ja Pihlajalinnalla joku 180 000 työntekijää. Että tämmöinen niin kuin koko luokka oikeastaan näissä diileissä sitten. Mutta Mehiläinen on myös erittäin kannattava ja se on vahvasti pääomasijoittaja niin kuin hoteissa. Se on siitä saanut aika paljon niin kuin myöskin paha pressiä just siitä, että se on pääomasijoittaja hoteissa ja siellä niin kuin rahat aina niin kuin mukamas lähtee jonnekin Bahamalle. Mutta nyt varsinkin tämä viimeisin kauppa, mitä käytiin läpi tuossa viime vuonna, niin siellähän tuli tosi paljon näitä suomalaisia eläkeyhtiöitä sijoittajaksi ja muuta. Että se kova vauhtia niin kuin suomalaistuu ja on, niin kuin, on huomannut, että sillä on varmaan niillekin kilpailutilanteen kanssa vähän niin kuin helpompi myydä sitä yhtiötä eteenpäin, jos ollaan niin sanotusti heilutetaan Suomen lippuun vähän enemmän. Niinpä, ja mäkin just katsoin sitä Mehiläisen vuosikertomusta, niin heillä näytti olevan tosi hyvät just nämä asiakastyytyväisyydet, nämä NPS-skorit ja ihan terveystalon tasoa, ja niillä oli myös nämä laadunjohtamisen työkalut nyt tullut ihan viime aikoina, ja tosi samanlaista, että digitaaliset työkalut, ja oikeastaan nämä kaikki toimijat, niin kuin niiden strategiat on aika samanlaisia, mutta sitten se fokus, että mihin ne keskittyy, niin se vähän vaihtelee, ja just Mehiläisellä oli tämän kolmikon paras pääoman tuotto just sen takia, kun ne tekee enemmän just näitä ulkoistuksia ja niin kuin asiakkaan tiloissa niitä. Niin, ja yleensä varmaan just se, että kun sä oot tuolla pääomasijoittaja hoteissa ja ne yleensä ottaa aika mahtavasti vipua siihen toimintaan ja pitää omat pääomat ihan niin, kuin, niin minimissään kuin voi olla, että se on yleensä se niin kuin yhdistävä tekijä noille just, että kun sä tuut pörssiin, niin sä järjestät isot osakeannit ja pumppaat kunnolla niin kuin sinne omaan pääomaan sitä tavaraa ja sun pitää olla aika semmoinen vakavarainen, kun sä oot siellä ja näyttää hyviä tunnuslukuja ja muuta, mutta pörssin ulkopuolella sä pystyt ottaa vähän niin kuin kovemmin sitä riskiä ja vipua siihen toimintaan ja siinä on niin kuin näkynyt kanssa Mehiläisen niin kuin todella aggressiivinen yritysosto niin kuin strategia, millä ne painaa eteenpäin. Ja nämä kolmehan optimoi aika paljon sitä asiakaskokemusta, mikä taas erottaa ne aika paljon sitten taas julkisesta toimijasta. Että julkinen on paljon halvempi niin kuin suomalaiselle, mutta sitten kun se asiakaskokemus on niin paljon parempi näissä yksityisissä, niin sitten se on just niiden kilpailuvaltti, että optimoidaan sitä hoitoon pääsyä ja sitä, että millainen fiilis sulle tulee ja miten sä niin kuin nopeasti tuut kuntoon. Joo.
Mutta mites me voitaisiin summaa tämä nyt jotenkin yhteen. Me ollaan aika pitkään tässä nyt puhuttu jo näistä. Mm. Ja mä ehkä niinku arvelisin, että jos mä kysyn sulta, että mikä sun suosikki yhtiö täältä niinku alalta on, että mitä sä vastaisit, niin kuunnellaan se nyt vielä kerran, niin voidaan katsoa yleisölle, että mikä sun suosikki keissi on täältä. Joo, kyllä se tämä terveystalo on, että tähän on päässyt sen verran hyvin jo sisälle, niin tosi mielenkiintoinen seurattava. Joo. Joo, mun on varmaan itse pakko valita vähän niin kuin tälleen maajoukkojen henkisesti ollaan vastakkain nyt, niin mä kyllä valkkaisin itse ton Pihlajalinnan, että musta tuntuu, että tällä yhtiöllä on ollut tämmöinen pieni etsikkoaika sen listautumisen jälkeen ja on ehkä muutama asia mennyt vähän heikosti ja sen takia se osakkeen kurssikehityskään ei ole ollut mitään kovin niin kuin imartelevaa. Mutta nyt just nämä viimeaikaiset toimet, mitä siellä on tehty, nämä organisaatio-uudistukset ja YT-neuvottelut ja nämä ehkä isoimmat investoinnit on nyt taustalla ja tässä on alettu voittaa tosi hyviä diilejä tässä alkuvuonna työterveyssopimuksista ja vakuutusyhtiösopimuksista ja kunhan nämä niin kuin saa optimoitua nämä toimipaikkakohtaiset kannattavuudet ja benchmarkattu itsensä näiden niin kuin kilpailijoiden tasolle, niin mä näen, että Pihlajalinnassa voi tällä hetkellä olla todella hyvät niin kuin tulosparannusmahdollisuudet. Että vaikka se liikevaihto ei välttämättä niin, kuin niin älyttömästi nyt kasvaisi, että tämä velkaantunut tase heikentää sitä niiden yritysosto-investointivetosta kasvua, mutta heti kun se yhtiö vähän ottaa sitä jalkaa siitä kaasulta pois ja alkaa keskittyä tähän kannattavuuden parantamiseen, niin se velkaisuusasteet alkaa sitten taas keventyä ja yhtiö pääsee sitten niin kuin pienen tämmöisen kannattavuusparannusvuoden jälkeen taas uudelleen vauhtiin, niin mun suosikki voisi olla Pihlajalinna tästä. Joo, sulla on paljon pitemmät perustelut kuin mulla. Joo. Mikäs tässä Pihlajalinnassa voi mennä sitten pieleen? No tässä voi mennä pieleen varmaankin just se, että jos tämä toiminta jatkuu niin kuin tällaisena, että oikeastaan se kannattavuudesta ollaan koko ajan oikeastaan vähän jääty, että se yksityinen puoli niillä on ollut heikkoa, siellä ei se kapasiteetin käyttöaste ole kunnossa. Jos sitä asiakasvirtaa ei vaan saada sinne tulemaan, niin sittenhän sulla on kiinteät kulut siellä juoksee koko ajan ja liikevaihto ei mene oikeaan suuntaan ja se näkyy heti sit kannattavuudessa. Ja toinen on just se, että yksi niin kuin iso juttu, mitä yhtiö viime vuonna teki, oli, että ne sai ostettua joistain näistä yhteisyrityksistä kuntien kanssa niitä osuuksia pois tosi niin kuin hyvillä hinnoilla, milloin niin kuin huomattavan hyvä EPS-vaikutus niin kuin tämän vuoden tulokseen, mutta sinne jäi kuitenkin nämä niin kuin isoimmat ja kannattavimmat niin kuin palaset jäi sinne vielä sillä tavalla, että yhtiö ei saanut niitä niin kuin ostettua. Et jos se todella menee sillä tavalla, että Pihlajalinna tekee hyvää tulosta niin kuin konsernitasolla, mutta se iso osa siitä tuloksesta tulee just näistä hyvin kannattavista yhteisyrityksistä kuntien kanssa ja ne valuu aina ne voitot niille niin kuin vähemmistöomistajille, niin tässä voi olla se, että vaikka konsernilla menee hyvin, niin osakkeenomistaja ei siitä niin kuin kostu niin paljon, se voi olla. Ja tietysti just tämä, että mun mielestä yhteistä näille kaikille on se, että tämähän on todella iso poliittinen riski näissä kaikissa yhtiöissä. Että tässä nyt kun katsoo tätä uusinta hallituskokoonpanoa, mikä sieltä on tulossa, aika kovasti tulee semmoisia puheita, että siellä niin kuin Antti Rinteet ja muut haukkuu näitä niin kuin firmoja, että ei pääse pörriäiset ja muut tekemään sitä tätä tota. Että se äänen sävy alkaa olla sellainen, että täällä ei ihan olla niin kuin tämän uuden hallituskokoonpanon kanssa niin kuin hyvinkään niin kuin suotuisia näille yksityisille terveyspalveluyhtiöille. Ja nämä kuitenkin lainsäädännöstä paljon on kiinni, että mitä täällä saa kukakin tehdä ja kuinka se julkisen ja yksityisen yhteistyö niin kuin toimii. Ollaanko siellä sulassa sovussa vai ollaanko siellä niin kuin nyrkit vastakkain. Niin mun mielestä näissä on niin kuin hyvin korostunut tämä poliittinen riski. Ja tällä hetkellä se voi olla ehkä omasta mielestäni, jos pitää tulkita, niin vähän ehkä niin kuin downside-riskiä enemmän kuin upside-riskiä näillä hallituskokoonpanoilla. Ja tuntuu, että se Pihlajalinnalla on just
vielä terveystaloa tärkein pitää kunta ulkoistusmarkkinaa. Joo, totta. Pihlajalinnahan elää aika vahvasti siitä niin kuin julkisen puolen ulkoistuksista ja terveystalolla. No ainakin silloin ennen kuin se Attendo-terveyspalveluiden kauppa tehtiin, niin muistaakseni niin kuin 90% terveystalon liikevaihdosta tuli niin kuin yksityiseltä rahalta. Pihlajalinnalta on niin kuin aivan täysin päinvastoin, että siellä mennään niin kuin todella mennään niin kuin yli 50% sieltä tulee niin kuin aina julkisen sektorin niin kuin liikevaihtoon, niin, niin se alkaa olla jo vähän enemmän kallellaan sinne, että on tärkeää, miten julkinen sektori saa käyttää yksityistä tässä jatkossa sit hyväkseen. Joo, ja terveystalolla voisin sanoa just niin kuin riskeistä, niin, että vaikka yhtiö on tosi hyvin positioitunut tämän Suomen markkinalle, niin siinä hinnassa näkyy kuitenkin jo aika kovat kasvuodotukset, niin jos se kasvu ei olekaan niin vahvaa, mitä on odotettu, niin sitten se osake voi tulla alaspäin. Mutta terveystalo varmasti pärjää joka skenaariossa, mutta mikä se osakkeen hinta sitten on, niin se voi vähän vaihdella. Mutta aika defensiivinen toimiala tämä ja ajurit on vahvat. Just näin. Joo, Pihlajalinnalla tuossa on ehkä vielä vähän päinvastoin, että viime vuosina on tullut niin paljon pettymyksiä, niin ne odotukset on laskeutunut aika alas jopa. Että tämä oli vähän tämmöinen, että kun yhtiö tuli pörssiin, niin odotukset oli todella korkealla, sitten niitä pettymyksiä alkoi tulla. Odotukset on laskeutunut niin kuin matalalle, että tässä aletaan olla vähän semmoisessa masentuneessa niin kuin tilassa ja näiden kertoimien kanssa. Ja niissä olisi myös sit hyvin mun mielestä nousuvaraa, jos yhtiöt alkaa tulla enemmän näitä positiivisia uutisia. Ja sitä kautta niin kuin itse kanssa tykkään Pihlajalinnasta. Tässä on vähän klassinen tilanne, että tarina on hyvä. Sitten kun numerot alkaa myös tukea sitä tarinaa, niin ne kertoimetkin voi nousta siitä sitten taas. Just näin. Hyvä. Olisiko tässä riittävästi rupateltu sote ja terveysmarkkinapodista? Ja kiva, että jaksoitte kuunnella ja meille voi laittaa palautetta ja kysymyksiä, jos jotain heräsi. Näinpä. Kiitoksia. Kiitos.